Mikrofoni kiinni, kamera auki taas. Sama muki pöydällä, sama viesti, sama fraasi. Aamukahvi kylmenee, ruuhka puree nilkkaan. Joku sanoo tiimihenki, kun jono mutkii silmään. Kuka päätti tän? Kuka veti rajan, kun kotona syntyy rauha? Ja täällä vain kiire palaa. Takaisin toimistolle, takaisin toimistolle. Meidät kutsutaan pois, pois omasta nurkasta. Takaisin toimistolle, takaisin toimistolle. Sama työ, eri seinät ja sydän väsyy taas. Teamsissa oli tila hengittää ja miettiä. Nyt neuvotteluhuone nielee kaiken äänen. Kodin ikkuna oli auki, nyt ilma on ohutta. Avainkortti kaulalla, kuin lupa kuulua. Kuka päätti tän? Kuka veti rajan, kun kotona syntyy rauha? Ja täällä vain kiire palaa. Takaisin toimistolle, takaisin toimistolle. Meidät kutsutaan pois, pois omasta nurkasta. Takaisin toimistolle, takaisin toimistolle. Sama työ, eri seinät ja sydän väsyy taas. Sanoivat, Näin kuuluu, sanoivat, nyt on pakko. mutta kuka maksaa ajan, jonka juna vie? Me osataan kyllä tehdä ilman valvontaa. Ei palaudu luottamus käskemällä. Takaisin toimistolle, takaisin toimistolle. Meidät kutsutaan pois, pois omasta nurkasta. Takaisin toimistolle, takaisin toimistolle. Sama työ, eri seinät ja sydän väsyy taas. Takaisin toimistolle, takaisin toimistolle. Ei koti ole virhe, ei hiljaisuus ole synti.